Tervetuloa Sepaitkeppalle. Jatketaan taas, kun me tällä kertaa siitä, mihin viimeksi jäätiin, eli tämä auto startti hommiin, niin siellä on te moottorisyksen nuo suutinten ja huolien, johon toivottavasti nyt oikeassa järjestyksessä vaihdettu sinne, niin kokeillaan tärähtäisi, kun se nyt käytiin tuo moottori tai mitä se tekee. Ja joo, eihän se vieläkään tärähtänyt käynti, eli mä nyt kokkelin tosta noin samalla tavalla viimeksi, että pistettiin tuo tulpat tuohon päälle ja varmistin, että se sytkäristys on ihan oikein ja se oli ihan oikein, siinä ollut mitään vikkaa ja nuo suutimetkin laukoo oikeaan aikaa ja kaikki asetukset kohdallaan, vaan en tiedä, se vähän niinku potkii vastaan ja ei vieläkään niinku olisi niinku jotenkin tuo ajatus väärässä ja sitten rupesin sitä tsekkaamaan, että mikä siinä on ongelmana, mutta nämä meidän hieno vanha maatopassa ajoituslamppu näköjään ei sitten pelaa ollenkaan. Että kerran mä lähti oli siinä, niin ei nyt voi katsoa sitä ajoitusta tällä kertaa. Pitää tuota peli tuon uuden ajoituslampun, niin en tiedä. Antaa nyt olla tuossa. Ja täällä me näkee vielä tsekata, että meillä oli trikkiripyrä varmasti oikein. Eli katsoa tästä nyt tuo tuluppa irti ja pistää tuota niin tikku tuohon ja katsoa, että silloin kun se mänta on ylimpänä, niin tuo näyttää yläkolon kohtaa tuo trikkeripyörä, että se on varmasti oikein. Mä en usko, että siinä mitään on, mutta varmistaa, että se on kumminkin oikein, koska jos se on vähän... Varmistan sen, mutta epäin, että ei se ole mitään vikkaa, mutta sitten taas en tiedä, missä se on sitten, jos ei siinä, että... Tämä ajoituslampu toimiminen vähän niin kuin helpottaisi, että näkisi, että milloin se kipinä tulee oikein, että tuleeko se oikea aikaa vai kuinka paljon pielessä ja sen mukaista tehdään, mutta... Kun ei ole tänään, niin tehdään pari päivää olla ilmaa ottaa, että pehdi tuo uuden ajoituslampun meille. No niin, nytpä tällä high-tech jutulla etetään tuo yläkolo kohta, eli tuosta menee alaspäin. Ja taas lähtee alaspäin, eli aika tarkka tämä. Eli siinä on nyt ykkösmännän yläkolo kohta. Ja no siellä on merkki millilleen kohdallaan, eli kyllä se on siellä, että mikä vittu siinä on. Eli todennäköisesti ne kameralla ei nyt näy, mutta tuossa on tosi tuo venttiilikopassa tuo, tai tuossa ketjukopassa tuo lovi ja tuolla lukee OT tuolla trikkeripyörällä. Ne on nyt millilleen kohdalla, eli kyllä se on tuo trikkeripyörä oikeassa asennossa. Että kyllä menee mielenkiintoksi arvotukseksi, että mikä tuossa on nyt ongelma. No niin, eli mä kokkelin vielä yhtä juttua, eli otin tuo, pistin nuo sytytykseen wasted cop moodi, eli se ei käytä silloin nokan tietoa, pelkästään ampunan tietoa ja se pitäisi tosiaan nyt olla ok ja johotukset ok. Eli siinä on semmoinen mahdollisuus, että se nokan triggerilevy meni väärinpäin tai sitten se on M50, mä en tiedä voiko se edes pistää väärinpäin, mutta se voi olla niinku väärää suuntaan, eli se nyt väärää tahtia sytyttelee tuon koneesta, niin kokeillaanpa sillä, että wasted sparkkina sitä käyntiin. Ja nyt, jotta kaikki pysyy mukana, mitä tässä oikein tapahtuu, niin aikaisemminhan tässä oli paikallaan KDFin moottoriohjaus, mikä on klooni MS2 megaruutasta. Siinä käytössä on vain 3 sytkälähtöä, jotka on jaettu sytkäjärjestyksen mukaan 2 puolelle kukin, joten koneen käyrsyttyy aina 2 puolaa yhtä aikaa, toinen puristustahdille ja toinen johonkin pakotahden tienolle sinne päin. Mikä on sitten se hukattu kipinä, kuten nimikin sanoo. Etuna tässä on, että riittää vähempikin määrä sytkälähtöjä ja pelkästään kampura-asentotieto riittää. Miinuksena sitten toki, että sytkäjärjestelmälle tulee tuplarasitus ja korkeammalla kerroksella voi tulla ongelmia puoli- ja latausaikien kanssa, koska latauksia on käytössä puolet vähemmän aikaa, mitä pystyisi olemaan. KO-järjestelyssä suuttimille on käytössä yleensä vain 1 tai 2 lähtöä, eli 3 tai 6 suutinta aukeaa yhtä aikaa, mutta koneen käynnissä pysymisen kannalta ei ole merkitystä, mihin aikaa suuttimia auotaan. Mutta nytten paikalla on MS3X megaruutta, mikä mahdollistaa sekventiaalisen sykytyksen, eli vain 1 puolella aukeaa kerrallaan. Jotta tämä onnistuu, meillä pitää olla nokan asentotieto, jotta moottoriohjaus tietää, onko koneessa pako- vai puristustahti menossa. Tämä siksi, koska nokka pyörii vain 1 kerroksen samassa ajassa, mitä kampura 2. Myös ruiskutus on nyt sekventiaalinen, millä voidaan optimoida sylinterien välistä seosta ja kulutusta ajoittamalla suuttimet sopivasti. Mutta nyt siis kokeilen käyttää konetta tuossa wasted spark moodissa, jotta saan selville, onko ongelma nyt nokan signaalissa vai muualla. Tää? Justakin.
Se kävi vaan pitstösparkkina, melko huonosti näköjään, kun mulla oli tyhjäkäyntiventtili säädät, mitä sattuu, mutta... Mutta, kokeillaanpa vielä oikealla tyhjäkäyntiventtilien asetuksilla. Jep, eli kone nyt sillä veitsesparkilla kävi, mutta ei silloin kun on nokanturi käytössä, mikä kertoo sitä, että se nokan trikkeri tulee väärään aikaan. Ja se tosiaan se, mä katselin sitä peltiä nyt oikeastaan saa väärinpäin. Mun mielestä se pitäisi toimia, miten näissä M5X-konnassa toimii, niin mekalle sopivasti se nokan ja tämän kampuran niin trikkeri. Mutta tässä on semmoinen juttu, että meillä on tuo non-vanos-moottori tuossa, mihin pistettiin tämä M52-trikkeripyörä, koska niin kuin huomaatte, niin tässä on nämä mennyt nämä, tästä silloin löytyi nämä pultit joskus vuosia sitten, nämä meni ihan paskat. Ne ei nyt saa olematta sitä non-valoskoneen trikkeripyörää, ja plus tässä on tämä kumivulkanointikin tuolta halellus ja muuta, niin tämä ei välttämättä maailman paras ole, niin pistettiin tämä M52-trikkeripyörä. Tässä on nyt se ero, että tässä nyt kummassakin tämä TDC on täällä ylhäällä näin. Niin tässä M52-pyörässä tämä ensimmäinen hammas on tuossa, eli tämmöinen kierroksen verran täältä näin TDC:stä erossa. Ja tässä M50 omassa, niin se on täällä näin, melkein heti tulee tämä ensimmäinen hammas. Ja se tämä ensimmäinen hampaan perusteella sitten päättelee, että se pitäisi olla tämän tienoilla se nokan trikkeri. Jos tämä on nyt tehty sillä tämä M50 NV-kone, että se on niin tämän hampaan lähettyvillä. Ja sitten tässä, tämä on näin saatanan kaukana verrattuna siihen tuo ensimmäinen hammas, niin se menee sekaisin, kun se on niin paljon kauempana täällä, että se on niin väärän aikaa nyt ajoittaa se sekentiallisen sytytyksen ja ruskutuksen sinne. Jotenka nyt kun en jaksa venäkoppaa käyttää irti ja varmistaa sitä, niin mä nyt teen se pikaisen homma, eli tosiaan otin tämän M52 trikkeripyörän pois, ja että me saadaan tämä samanlaiseksi, mitä tämä näin, niin pyöräytetään tämä puuttuva hammas täältä samaan kohtaan, eli näin, eli se on tästä tämä puuttuva hampaan kohdalla on, tai kahden puuttuva hampaan kohdalla on tuo kohdistustapireikä tuolla noin, mä tähän M52 pyörään, tuolla oma on tuolla noin, mutta mä tähän nyt porasin oma uuden kohdistustapin tällä tämmöisellä ylimääräisellä navalla tähän näin. Elikkä pulttaan tämän kiinni, niin että tässä on tämä uusi kohdistustapireikä ja tähän nyt kun pistetään se tappi, mikä tuolla kampurilla on, niin nyt tämä pitäisi mätsätä tämän kanssa tämä ajoitus, plus sitten merkkasin vielä tuo TDC:nkin, mikä on samaan tässä näin, niin voi sitten kurkia sitä ajoitustakin tuosta noin. Niin tämmöisen jutun tein tähän näin nyt, niin kokeillaan. Jos ei sitten toimi edelleenkään, niin sitten pitää käyttää venäkoppe irti ja katsoa, milloin se noka-ajoitus tuli sinne, mutta tämä on nyt tämän hetken teoria. Nopeampi tehdä tämän näin, kun käyttää tuo nokka, katsoa se nokka tuolta venttiilikopalta, niin tehdäänpä näin. Katsotaan tuohon päällekin tuo yläkolkoho, että jos katsotaan lampulla, niin näkee tuo ajoituksen kunnolla. Noin! Pistän paikalle. Elikkä se oli. Joku taisi tuolla YouTube-kommentoissa itse asiassa mainitakin, että se oli se nokan signaali ja
Kampura ykköshampaa signaali kaukana toisistaan. Ja nyt tota, niin saat tuntea itsesi onnelliseksi, koska olit oikeassa. Se oli liian kaukana, se ei sen takia käynyt. Niin. Kyllä, se on siinä. Sitten pitää tota, niin, tämä siistiä ajokunta tuohon vehe, että se käy ja päästään sitten säätämään sen jälkeen. Jep, nyt se tosiaan käy. Näytetään, mikä oli tämä moottoriohjaus. Eli mulla on tosiaan vaan tämmöseen, tämä on tämä tuo E30 oma M10 sen kaasari ohjausboksi, tämmönen saatana iso boksi, niin on tota, niin, tänne sisälle tosiaan kasannut semmoisen MS3X megaruuta, eli näyttää suurin piirtein täältä tuota sisältä, niin tähän on nyt vaihdettu tuo 88-pinninen motoronikki liiti, niin mä menen suoraan tuonne vakiojohtosarjaan, tämä saa sitten pistettyä sinne tuonne korin paikalle, ja tosiaan sitten kaikki sekventiaaliset sytkät ja sytkät ja ruiskutukset ja kaikki hienot, mitä siinä on, eli esimerkiksi tuolta ST-korttidataa lokkaa se suoraan USB, ja mulla sitten täällä lisänä on tuota pakopuolelle anturoille, ja tuohon tulee kanväylä, sitten täällä on kaikkia flexpuolelle anturille paikkaa, ja nopeussignaalille, ja autopainesodenoille, ja tuulettimien ohjauksille, ja launchille, ja kaikille muulla tämmönen lisäliite, niin tämmönen tosiaan sinne nyt tökättiin paikalleen tuonne auto, niin tämä nyt hoitaa tämän moottorijohjauksen tästä eteenpäin. Mutta tosiaan, mulla tulee ihan erikseen sitten video, että miten tämä boksin tein, että se on niin paljon kaikkia omaa sisältää tämän tekeminen, että vaatii ihan oma videosarja sitten tämä näin, niin näytetään se sitten erikseen myöhemmin. Ja tuolta se näyttää paikallaan. Siellä on lisäksi paikalla myös PLX-laajakaistaohjain, koska Megassa ei ole sisäänrakennettuna omaa. Ja kaikki johtohässäkät on kytketty toiminnan testaamiseksi. Tuon PLX:n johdotkin on vähän nyt tuolla rumasti kiepillä vaan, kun niitä ei saa helposti lyhennettyä. Mutta jospa näitä vielä joutaa siistimään myöhemmin. Tämä jakso on nyt lopetettava tähän, koska ei ollut muuhun aikaa tällä kertaa.